Tänään alkoi palvelualojen ammattiliiton edustajiston kolmipäiväinen liittokokous. Kokouksessa päätetään muun muassa toimintasuunnitelmasta ja tavoiteohjelmasta vuoteen 2015. Liiton toiminta-alueena ei enää ole pelkästään suomalaiset yritykset. Näin Ann Selin kuvailee tulevia haasteita. Se on semmoinen ilmiselvä kehityssuunta mielestäni, että erityisesti tietysti monikansalliset yhtiöt laittaa meidät ihan erilaiseen tilanteeseen. Ja on tärkeää, että myöskin siellä yritystasolla ihmiset olisi keskenään yhteydessä, pitäisi toisiaan informoituna, mitä näissä firmoissa tapahtuu. Ja että luottamushenkilöt myöskin tekisi sitten työnantajapuolelle tiettäväksi, että tämmöistä yhteistyötä on. No kyllä meistä on tullut hyvin yhtenäinen järjestö, että mä oon siitä erittäin iloinen, että pamilaisuus syntyi semmoiseksi käsitteeksi jo aika pian heti PAMin alkutaipaleella. Ja nykyään, jos me viittaamme menneeseen ja vanhoihin liittoihin, niin me teemme sen siksi, että meillä on omat historiat olemassa, eikä siksi, että me jotenkin haikailisimme menneitä. Meidän asema yhteiskunnassa on nyt jo vahvistunut koko ajan. Meitä halutaan kuulla ja meillä on vaikutusvaltaa enemmän kuin meillä oli 10 vuotta sitten. Mä uskon, että 5 vuoden päästä tilanne on tässäkin suhteessa vielä parempi. PAMin perustamisesta on tänä vuonna kulunut 10 vuotta. Liiton vahvan aseman takana ovat edelleen samat tekijät. Luottamusmiehiä on koulutettu aina vaan enemmän siihen, että he ymmärtäisivät, niin kuin ymmärtävätkin mielestäni paljon paremmin taas joku välillä, että jäsenhankinta on se perusta, jolla me se voima hankitaan, jolla me tehdään parempia työehtosopimuksia. Ilman jäseniä ei ole liittoa eikä ainakaan sellaista liittoa, jolla on mitään vaikutusvaltaa. Työehtosopimusneuvotteluissa on siirrytty tupoista liittokohtaisiin neuvotteluihin. Ann Selin ei pidä sitä ongelmana. Liittokierros on yksi tapa sopia ja siinä mielessä sitä ei pidä kauhistella. On tietysti harmi, että ei ole löytynyt nyt tilalle mitään sellaista keskusjärjestötasosta sopimisen mallia, koska monet asiat, varsinkin nyt kun meillä on finanssikriisi ollut tässä taustalla, niin olisi kyllä tarvinnut tällaisia koko maan kattavia ratkaisuja, jotka olisi ollut sekä Suomen kansantalouden että palkansaajien kannalta parempi. Puheenjohtajalla on omat odotuksensa liittokokouksen Annista. Mä odotan tiukkaa debaattia. Musta olisi hienoa, jos käytettäisiin paljon puheenvuoroja, keskityttäisiin niihin tulevaisuuden haasteisiin, joita meillä on. Ehkä osattaisiin tunnistaa vähän niitä onnistumisiakin, joita meillä on ollut, ja katsoa, että miksi me on onnistuttu, jotta me pystyttäisiin sitten ikään kuin niitä asioita monistaa tulevaakin varten. Et mä toivon, että me voidaan käydä kriittistäkin keskustelua. Kritiikki on hyvästä silloin, kun se ei ole vaan sellaista virheiden hakemista tai ongelmien luetteloimista, vaan silloin kun on myöskin ratkaisuvaihtoehtoja tarjolla, niin kritiikki on silloin ihan välttämätöntä asioiden edistämiseksi. Kriittistä lujaa debattia odotan.